tänään täällä toimistolla kastelemaan mun sitruunapuut. Ne on ollut nyt ihan liian kauan ilman vettä. Mä vähän jännitti, että mitä niille kuuluu. Onks ne vielä elossa? Mä oon kuitenkin vuoden niitä jo kasvattanut. Sanotaan näin, että mun tällaisella puutarhurihistorialla, niin tää on jo tässä kohtaa erittäin ennätyksellistä, että mulla on niin kuin mitään jäljellä enää tässä kohtaa. Mutta täällä ikkunalaudalla kasvaa mun babyt. Yksi on vähän reppanan näköinen, toi viimeinen tuolla. Mutta muuten näyttää aika hyvältä. Babyt saanut taas vettä. Ja itse asiassa babyistä puheen ollen, niin mulla on nyt tällainen kamerababy ekaa kertaa testauksessa. Ja mä oon siis toistaiseksi editoinut ja kuvannut kaiken puhelimella suoraan, koska jotenkin ton koko homman on pitänyt olla mulle mahdollisimman helppo ja smoothia ja kynnyksen mahdollisimman matala, jotta mä ylipäätään saan mitään toteutettua. Mut nyt mä ajattelin, että olisi kyllä kiva testata jotakin kameraa. Mutta täytyy sanoa, että tossa kun kävelin tänne, niin mun oli tarkoitus kuvata ja kertoa, että mitä mä oon tekemässä ja mihin mä oon ylipäätään menossa. Mutta mua siis alkoi jännittää niin paljon, että mä en kerta kaikkiaan en saanut otettua tätä kameraa taskusta, niin että mä olisin pystynyt kuvata mitään. Ja toi on kyllä niin jännä, koska mulla ei ole siis mitään ongelmaa ottaa sitä puhelinta taskusta ja alkaa sillä kuvaa, mutta heti kun se on kamera, niin jotenkin kasvoi ihan järkyttävästi se kynnys, että alanpa tästä nyt kuvaamaan. Jotenkin siis en mä tiedä, alkoi vaan nolottaa ja jotenkin vaan tuntui, että olisi ihan sikana ihmisiä ympärillä ja mä koko ajan yritin katsoa niin kuin sellaista tietä kotua, että millä mä uskaltaisin kuvata, mutta sellaista hetkeä ei tullut, niin sit mä en mä vaan uskaltanut. En mä tiedä, mitäkään mä sit taas ajattelen. Mutta jotenkin tuli semmoinen, että en mä kehtaa ottaa. Niin tämä on kyllä tämmöinen taas uusi jännityspelko, joka mun on vaan pakko voittaa, jotta tästä hommasta tulee niinku ylipäätään yhtään mitään. Mutta se siis, mitä mun piti tuossa selittää matkalla, kun kävelin, mutta en uskaltanut ottaa tätä kameraa, on se, että mä oon siis matkalla taidetarvikeliikkeeseen. Mulla tuli hirveä inspiraatio nyt alkaa maalaamaan. Tai oikeastaan mä näin YouTubesta semmoisen tosi siistin maalausvideon ja siitä tuli into, että vitsi, mäkin haluan nyt tänään maalata. Ja koska siis tää Boksin toimisto on ihan tossa maalaustarvikeliikkeen vastapäätä, niin mä ajattelin, että mä tuun kastelemaan noi sitruunapuut, koska ne ei ole todellakaan parin kuukauteen nähnyt vettä ollenkaan. Ja samalla kiva tulla katsoa, että miltä tää mun oma työpiste täällä näyttää. Aika hiljasta ollut nyt viimeisimmät kuukaudet täällä, kun tekee pääosin joko tuolta kotolta tai studiolta hommia. Vielä itse asiassa hauska story liittyen tuohon, milloin mä viimeksi olin käymässä tuolla samassa taidetarvikeliikkeessä. Oli yhden erittäin kuormittavan työpäivän jälkeen, jolloin mulla vaan tuli semmoinen tunne, että nyt mä haluan jotain tekemistä, mihin ei liity mitkään tavoitteet, deadlineit, aikataulut, mitkään, niin kuin, mitkä mua ehkä sillä hetkellä vähän kuormitti, niin menin tuohon vastapäiseen taidetarvikeliikkeeseen, sanoin vaan sille asiakaspalvelijalle, että nyt on semmoinen juttu, että mun pitää päästä maalaamaan, voisinko mä saada 1,5 litraa turkoosia maalia, jonkun kankaan ja jonkun, millä sitä väriä voi heiluttaa sille kankalle. Ja tämä asiakaspalvelija katsoi vähän kyseenalaistavilla silmillä mua, mutta ei siinä mitään. Kiltisti toi maalit ja tarjosi kankaan ja sulit ja pensselit ja vermeet, ja siinä sitten poistuin tyytyväisenä kotiin. Maalasin koko illan, varmaan 6 tuntia. Mä en puhunut kellekään mitään, en sanonut yhtään mitään. Mä vaan sudin sitä turkoosia maalia, ja mä olin vaan, että vitsi, tää on kivaa, ja tätä pitäisi tehdä useammin, koska kyllä se vaan mieli tarvii jotain. Ainakin mun mieli jotain niin kuin semmoista, josta voi ihan täysin irtaantua kaikesta muusta, mitä normisti tekee, niin se on kyllä mulle sellainen harrastus. Mutta en siis niin kuin maalailen aina, kun siltä tuntuu, ja tänään siltä tuntuu, joten ei muuta kuin tuumasta toimeen.
mitään ammattitasosta tässä ei kyllä ole teillä. Tyytyväinen taiteilija. Tuli kaikkea ja vähän enemmän. Se mitä me tarvitaan vielä on kertakäyttö. Kuppeja tai kippoja, joista mä pystyn kaataa tuota maalia. Kävin sittenkin vähän isommin kaupassa suoraan pitkästä aikaa Lidlissä. Meinasin revetä tuossa maitohyllyllä, koska siis kesken maitohyllyn siellä välissä oli yksi hylly, jossa siis bonbon-tikkareita. Niin tietää tämän tarinan, ja jos et tiedä, niin käy katsomassa toi video, jonka mä laitan sulle tähän. Arttu mukaan Joeille myös pieni yllätys. Se siis rakastaa pääsiäismunia yli kaiken, joten tämän vuoden ensimmäiset pääsiäismunat. Sieltä hän saapuu vastaan. No niin, auttaa, sä oot korttelin päässä kanssa. Kiitos. Joey tuli vastaan. 20 metriä. Kiitos avusta. Kiitos. Mulla on sulle pieni yllätys tuo kassassa. Tämä on kumpi käsi. Oikea käsi. Tadaa! Wow. Mä en saa muualle, kun sä näet kassalla teeks tämmösiä pikku kindermoneita. Tällaisia pohjia. Mä nyt aion, koska mä en ole ikinä aikaisemmin testannut mitään tällaista, niin mä aloitan tämmöisestä vähän pienemmästä. Sitten mä ostin näitä kuppeja. Niihin olisi tarkoitus kaataa tota mallia, josta mä sit kaadan. Tai teen sellaisen seoksen ja sit mä kaadan sitä tähän ja jotenkin pyörittelen sitä ja katon mitä siitä tulee. Niin kuin mä sanoin, mä en ole tällaista koskaan aikaisemmin testannut, mä oon vaan nähnyt kivan näköisen YouTube-videon ja sen perusteella lähdin kokeilemaan. Hyvin paljon turkoosia maalia. Mutta sitten mulla on täällä myöskin, mä oon niin kauan odottanut, että mä pääsen kunnolla tämän kanssa leikkimään. Mä sain mun ihanalta Anabelta joululahjaksi tämmösen kunnon maalauksen. Yes, eli nyt tää vaalea ihmeaine, jota mä en tiedä vieläkään, että mitä tää ihan tarkalleen on, niin mä kaadan sitä tänne kuppiin. Määrästäkään mä en tiedä ihan tarkkaan. Vaikka tuon verran. Ja sitten sekoitan aina jokaista väriä omaan purkkiin. Joo. Ja sitten sekoitan ne, ja sitten sekoitan ne tähän, ja sitten loppu selviää myöhemmin. Oh. Aion nyt ihan fiiliksessä. Siinä vaiheessa, että mä voin laittaa itse homma pystyyn ja oikeastaan siihen parhaimpaan vaiheeseen, eli alkaa vaan kaataa näitä. Siis tää on musta nimenomaan koko hommassa parasta, koska tässä ei ole mitään, mitä sä voit tehdä väärin tai mitä sä voit tehdä oikein. Voi vaan tehdä ja kokeilla ja katsoa, mitä tulee. Tää on niinku terapia. Jotenkin niin kuin ihanan vapauttavaa oikeesti. Mä kysyn Joelta, että ketä on käyttänyt tätä viimeksi, kun tää on tällaisessa. Jos täällä föönillä lähtisi toi maali liikkuu vielä vähän sinne, sit me ehkä vähän lisätään vielä maalia ja katsotaan. Millainen sotku tähän vielä saadaan aikaiseksi? What are you doing? Sä oot siellä lakkien pää. Maali tippuu joka puolelle. Tää menee kyllä roskiin nyt.
Tää ei enää toiminut. Ei. Mitä ei? Ei tää toimi. Joo, mä sanoisin, että mä voisin ristiä tän taulun hyväksi yritykseksi. Joo, ensi kerralla mä tiedän paljon paremmin, että mitä mä oikeastaan niin kuin teen tässä. Mutta en mä tiedä. Ihan kiva siitä tuli. Ja mä ehkä, tai luultavasti mä laitan sit tähän päälle vielä, mä annan nyt tän kuivua. Ja sit mä laitan tolla kultasella vielä tähän päälle, kehitän jotain. Niin ikään tästä ihan kiva tulla. Tää meidän pohja näyttää mun mielestä aikamoiselta taideteokselta. En mä tiedä, onks näissä loppupeleissä ihan hirveesti eroa tossa ja tässä, mutta Näytä se vielä pystys mulle. Kuokki ihan hyvästi. Okei, sit meillä olisi jäljellä enää tää ei niin kiva osuus, eli siivous. Onneksi oli noi suojakelmut, niin tää pitäisi olla helppo ja nopea juttu. Ja en nyt tiedä, tuleeko teille kuinka yllätyksenä, mutta mulle esimerkiksi tää maalaaminen on enemmän tapa toteuttaa itseäni ja olla ikään kuin tekemisissä sen todellisen itseni kanssa, kuin vaikka treenaaminen ja liikunta. Ja mä en siis puhu niinku pelkästään maalaamisesta, vaan laajemmin semmosesta luovasta tekemisestä ja luovista ratkaisuista, joita voi siis ihan yhtä lailla olla vaikka videon editoiminen tai myöskin toi tuotekehitystyö, mitä mä teen Voxilla. Niin se on kyllä selkeästi sellainen, josta mä sytyn ja jonka avulla mä pystyn pääsemään sellaiseen flow-tilaan. Ja silloin se luova tekeminen ja ajattelu voi olla esimerkiksi luovien ratkaisujen tekemistä, ongelmanratkaisua tilanteessa, jossa on rajalliset resurssit, esimerkiksi maalatessa sulla on vaan tietyt värit, tai vaikka editoinnissa mulla on vaan tietty taitotaso itselläni, jonka puitteissa mun täytyy niitä ratkaisuja tehdä. Tai sitten vaikka tuossa tuotekehityksessä, niin on olemassa rajalliset tekniset resurssit, joiden mukaan täytyy tehdä valintoja ja ratkaisuja niin kuin jatkuvasti. Niin se voi olla hyvin monenlaista. Ja siis esimerkiksi pienenä mä rakastin aina niin kuin uppoutua joihinkin mun omiin projekteihin ja näpertämään jotain. Mä saatoin tehdä jotain paperinukkevaatteita tai pahvista rakentaa jonkun tietokoneen ja kaikkea tällaista. Ja se oli niin kuin sellainen juttu, mistä mä sytyin jo silloin. Ja mun mielestä niin kuin ne leikit ja ne jutut, mitä tavallaan, mistä pienenä innostuu, niin ne on kyllä jotain sellaisia, joita tulisi kyllä vaalia näin niin kuin myöhemminkin, koska jotenkin silloin lapsena, kun sulle ei ole vielä, tai sä et ole vielä omaksunut mitään yhteiskunnan toimintatapoja ja ajatuksia, jotka muokkaa susta tietynlaista, niin silloin on jotenkin niin semmoinen aito oma itsensä. Ja sellaiset jutut, mistä silloin on syttynyt, oli se sitten ihan mitä tahansa, niin mä ajattelen, että ne on niin kuin semmosia, joita jos vaan pystyy, niin kannattaa kehittää ja viedä eteenpäin. Vaikka mulle nyt tää maalaaminen ei varsinaisesti oo edes semmonen juttu, mitä mä edes haluan viedä millään tasolla eteenpäin, vaan mä tykkään tästä, että mä voin puuhastella kotona jotain aina silloin, kun siltä tuntuu ja näin. Eli en tarkoita sitä, että kaikesta intohimosta täytyisi edes välttämättä ikinä tehdä mitään ammattia tai työtä itselleen, ei todellakaan. Vaan oli se toteutusmuoto tai tapa mikä tahansa, niin silti ne jutut, mitä on silloin lapsena fiilannut, niin uskoisin, että niistä voi löytää jotain sellaista, mistä saa tai pystyy niinku innostumaan vielä aikuisenakin. Kiva, mulla on hiukset ihan maalissa näköjään. Mut hei, kiitos, että katsoit videon. Laita peukku pystyyn, jos tykkäsit. Mä jatkan nyt siivoiluja ja sen jälkeen me jatketaan lauantaina viettoa, niin muista tilata kanava, niin nähdään myös seuraavassa videossa. Moi moi!
Vaikka jotain paperinukkeja tai... Eniköhän mulla oli yksi.